Okei, tässä videossa näytän, miten Translate-postituslistan arkistohaku onnistuu Thunderbird-sähköpostiohjelman avulla. Ensin kirjaudun tililleni Oulun palvelimeen ja osoite on tässä videon alapuolella. Arkistotiedosto, jonka koko on noin 900 megatavua, on tässä ja tässä vaiheessa on hyvin tärkeää olla klikkaamatta hiiren vasemmalla painikkeella, muuten käy köpelösti. Klikkaan siis hiiren oikealla painikkeella ja tallennan paikalliselle levylle näin. Siihen menee nyt jonkin verran aikaa ja palataan, kun se on valmis. Nyt koko arkistotiedosto on ladattu ja voimme siirtyä Thunderbird-ohjelman asentamiseen. Eli klikkaan, käynnistän ja Thunderbird on asennettu. Ja nyt paikallisissa kansioissa luon uuden kansion, jonka nimi on Translate. Noin. Ja jos klikkaan oikealla ja valitsen Properties, näin mikä on kansion polku. Se on tässä ja kopioin sen leikepöytään. Näin. Nyt voin poistua Thunderbirdista ja siirryn resurssien hallintaan ja menen siihen polkuun, jossa kansio sijaitsee. Ja Thunderbird-kansio on itse asiassa tiedosto, joka on sama niminen, eli Translate tässä näin. Ja nyt haen download-kansiostani sen arkistotiedoston, jonka latasin äskettäin, eli mail translate.mbox, ja siirrän sen tähän saman Thunderbird-kansioon ja teen nyt niin, että poistan Thunderbird-kansion näin ja nimeän uudestaan arkistotiedoston, poistan mbox-tunnisteen näin. Eli siitä tulee nyt Thunderbird-kansio, jossa on sitten iso määrä viestejä. Jos käynnistän Thunderbirdin uudestaan, huomaan, että Translate-kansiossa on nyt iso määrä viestejä, yli 300 000. Ja nyt tulen hajauttamaan nämä viestit vuosikohtaisiin kansioihin. Eli ensin perustan vuosikansioita, näin, ja ensimmäinen on 1997, seuraava 1998 ja niin edespäin. Nyt on kaikki vuosikansiot perustettu aina vuoteen 2013 asti. Ja seuraavaksi voin luoda suodattimia, eli Tools-valikosta Message Filters. Uusi suodatin, vuosikansiot, ja ehtona on se, että päivämäärä on jälkeen 31.12.1996 ja päivämäärä on ennen 1.1.1998, jolloin tällaiset viestit siirretään vuosikansioon 1997 ja okei. Ja se ajetaan Translate-kansion kohdalla ja Run Now. Nyt se on valmis. Ja käytän samaa suodatinta ja muutan vain päivämäärät. Eli aina kasvataan yhdellä vuodella 97, 99 ja siirretään sitten tähän kansioon. Ja okei. Ja Run Now. Nyt 98 on valmis, siihen on tullut 7000 ja risat. Ja jatkan sitten samalla tavalla, aina kasvatan vuodella eteenpäin.
kunnes kaikki vuodet on käsitelty. Palataan sitten kohta asiaan. Nyt on sitten kaikki viestit hajautettu vuosikansioihin, ja jokaisessa vuosikansiossa on noin 2000-30 000 viestiä, eli hallittavissa oleva määrä. Siihen Translate-kansioon jää 300 viestiä, joissa on sitten outoja päivämääriä, kuten tässä 2040 ja sitten vanhimmat on 1970. Olkoon ne sitten tässä Translate-kansiossa. Ja nyt periaatteessa haku on mahdollinen, mutta täytyy odottaa jonkin aikaa ennen kuin Thunderbird luo indeksin näistä viesteistä, ja se tekee sen koko ajan sille taustalla. Siihen menee ainakin 3-4 tuntia, eli kannattaa odottaa vaikka yön yli, että se tekee rauhassa. Indeksi on tässä kansiossa Profiles-kansion alapuolella on tällainen kansio kuin jotakin.default, ja siellä on sellainen tiedosto kuin Global Messages db.sqlite, ja se on tämän pieni tietokanta, jonka koko kasvaa koko ajan. Tällä hetkellä sen koko on 12 megatavua, ja muutaman tunnin kuluttua, kun indeksointi on valmiina, sen koko on jo kasvanut niin, että se on yli 0,5 gigaa. Eli odotetaan ja palataan, kunnes indeksointi on valmis. Nyt indeksi-tietokanta on kasvanut niin, että sen koko on nyt reilusti yli 500 megatavua, eli pitäisi olla mahdollista jo suorittaa hakuja. Jos tähän hakukenttään käytän esimerkiksi hakusanana DT-Search, niin Thunderbird hakee kaikki viestit, jossa hakusana esiintyy. Ja tästä nähdään, miten esiintymät jakautuvat eri vuosille. Jos haluaa vähän monipuolisemmin hakea, voi lisätä asteriskin siihen sanan loppuun, jollain tulee pikkasen enemmän. Eli tulee myöskin tällaiset taivutetut muodot. Näin siis on mahdollista käyttää Thunderbird-sähköpostiohjelmaa Translate-postituslistan arkistohakuun.